Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan toista Rayman Legends läpipelujaksoa. Viime kerralla aloiteltiin tää pelailu ja kuten varmaan huomastikin viime jaksosta, niin meikäläinen oli aivan hukassa kaikesta, mutta kiitokset täytyy kyllä antaa teille kommentteja laittaneille ihmisille. Katsellaan niitä tästä heti ensi alkuun. Tänne oli tullut siis aivan mahtava määrä kaikkea tietoa siitä, että miten tämä peli toimii, niin meikäläinenkin osaa nyt sitten vähän tarkemmin. Eli mä ihmettelin esimerkiksi viime kerralla, että päästäänkö mä pelaamaan Rayman Originsin tasoja, niin Mirre oli kommentoinut, että joo, noita Origin tasoja pääsee pelaamaan, kun saat loppua kohden tollisia arpoja, ja niistä on mahdollisuus avata noita Origins tasoja ja saada muita palkintoja. Ja niitä teensejä pitää tosiaan kerätä, että saa uusia tasoja auki, ja uusia hahmoja pystyy unlockkaamaan, kun kerää noita keltaisia violetteja eliöitä, joita kutsutaan lumeiksi. Joo, eli siis näitä mä ihmettelenkin, nämä on Teens. Teens siis nimellään nämä siniset oli, että sitten Lums, Lumit, Lumat. No Lumat on Mario Galaxista, mutta ei mennä kuitenkaan niihin, mutta Lumsia keräämällä pystyy avaamaan uusia tasoja, mutta joo, ei kai siinä. Lähdetään sitten pidemmittä puhetta takaisin päätarinan pariin. Se on ymmärtääkseni tämä Teens is in trouble. Luetaan lopukki kommentit kohta, mutta mennään nyt sitten kuitenkin kakkostasoon, joka on Creepy Castle. Pelottavaa. Voi että. Näin minun huonot vitsini, mutta joo tosiaan viime kerralla mä taisinkin valittaa siitä, että mulla oli ongelmia sen kanssa, että tää mun ohjain, tai nää, kun peli antaa näitä niinku infoja siitä, että miten tätä peliä pitää ohjata, apua, ei mennä tänään onnistua puhuminen, niin mä onnistuin nyt korjaamaan sen homman nyt, toki ainoa ongelma, että tää näyttää vieläkin Xbox-ohjain, nää niinku mappingit, vaikka mulla on Pleikka 4-ohjain itellä, mutta tää on kuitenkin parempi, mun piti pikkusen kikkailla tän pelin kanssa, mutta nyt tää kuitenkin toimii miten pitää, ja sitten hyvällä tuurilla mä vielä muistan, miten nää kaikki jutut toimii. Mä oon sen verran tosiaan Rayman Originsia kattonut, että mä muistan, mikä tää tää sydänjuttu, se on siis lisäelämä. Toki vähän vähemmänkin fiksu kaveri olisi saattanut hoksaa, että se varmaan on lisäelämä, mutta minä en ole niin fiksu, joten älkää olettako, että minä tiedän tästä pelistä kaikkea. Sen takia on siis tosi kiva, että te katsojat laitatte näitä kommentteja, niin meikäläinenkin pystyy oppimaan tästä pelistä jotain uutta. Mutta joo, tosiaan jos katsoitte sen mun ilmoitteluvideon, niin uusia videoita pitäisi olla nyt tulossa pikkasen nopeampaa tahtia, niin saadaan tätä Rayman läpipelutakin jatkettua. Siitäkin on kohta puoliin varmasti kuukausi, kun mä oon tyyliin viimeksi pelannut tätä Raymania. Ja mä ajattelin, että yritetään muuten nyt ottaa tuo kolikko tuosta. Mä tiedän, että se on vähän riskialtista tämmöiselle huonolle pelaajalle, mutta no niin, kyllä mä sen sieltä sain. Ja nyt ei saa ottaa vain damakea, koska noissa kolikoissahan on tosiaan se homma, että sä saat kun sä saat sen kolikon, niin sun täytyy tietyn hetken verran olla osumatta mihinkään, tai se sun kolikko niinku häviää, ja sehän ei ole kiva, jos se häviää. Tää oli ehkä maailman helpoin salari, joten lähdetään katsomaan, mitä täällä on. Täältä me saadaan kai niitä TNC-tyyppejä auki. Onko tässä joku, voi pahus, tässä on joku aivopähkinä, ja meikäläinen on aivan roskaa näissä aivopähkinöissä. Okei, tuo oli vaan huono kuolema, anteeksi, yritetäänpä kuitenkin uudestaan. Mutta sehän tässä pelissä on siis tosi kiva, koska tässä ei ole mitenkään niinku rajallisia eläimiä tässä Rayman Legendsissa. Että sä saat ihan, hetkinen, pitääkö mun nyt osua tuohon uudestaan? Tai miten tää toimii? Jos mä hyppään tuon kuvion kohdalle, niin okei, se avaa silloin ton ai, okei, siitä kuolee. Minkälainen kuvio se oli, niin tietää mihin ei pidä osua, okei, joo. Mulla on vieläkin nää kontrollit pikkusen hukassa, joten pahoittelut siitä. Ja semmonen muuten, että siis mä nythän tuo näytti tuossa, että mihin mä saan osua. Eli mäpä kattelen tuon reitin. Nyt mulla pitäisi suurin piirtein olla selvillä, että miten tää toimii. Elikkä hypätään suoraan rotkoon. No niin, nyt oikeasti yritetäänpä. Semmonen, jos katsoitte tuon mun Luigi U-videon, joka tuli tuossa viimeisimmäksi, mikäli katsotte näitä siinä järjestyksessä, siis kun nämä videot tulee, niin mähän siinä tein pientä edittiä tämän tai tein oikeasti jopa vähän leikkailin klippejä, niin mä yritän nyt samaa tän sarjan kanssa, että jos meinaa tulla semmonen niinku tilanne, että mä nyt en millään meinaa päästä jotain tasoa lävitte, tai jotain tiettyä kohtaa tasossa lävitte, niin mä rupean vaan ihan kylmän viileästi leikkaamaan näitä videoita pikkusen enemmän. Mähän ennen on siis ollut tosi huono niinku editoimaan omia videoita, niin oikeastaan yhtään millään tavalla. Tai en sano, että mä olisin ollut huono, mutta mä oon ollut vaan siis laiska. Ja niinku huonolla meinasin sitä, että en oo editoinut niitä videoita oikeastaan ollenkaan. Mutta mitä te itse tykkäätte? Tykkäättekö te katsojat enemmän siitä, että mä julkaisisin niinku täysin tämmösiä editoimattomia videoita? Vai tykkäättekö te, että niissä on edes jonkun sortin editointia? Että esimerkiksi just turhia kohtia leikattu pois? Vai tahotteko te vaan niinku kylmän viilesti nähdä periaatteessa raakamateriaalina sen kaiken, mitä mä teen? Koska sekin on täysin mahdollista, mutta se on ihan siis teistä katsojista kiinni, että kummin te tykkäätte paremmin, että pitääkö olla editointia vai pitääkö olla ihan
tämmöisiä niinku vähän enemmän editoitujakin videoita. Ei mitään, mä selitän sen apua. Pahoittelut, mä nauhoitan tätä vielä melko aamusta, niin mun puhe saattaa olla aika epäselvää, mutta niin siis tuota, haluatteko, että videota on vähän sen leikattu vai haluatteko nähdä nää suoraan raakamateriaalina? Kummakin onnistuu ja se on teistä katsojista kiinni. Laitan tuonne kommenttikenttään, tai laittakaa sinne kommenttikenttään pois. Miten musta tuntuu, että tänään ei taas meinaa lähteä tää puhuminen yhtään. Nyt otetaan tuo kolikko ja sitten uuden äkkiä karkuun ennen kuin tuo käsi tai mikäli koura ikinä onkaan, niin tulee ja nappaa meidät. Jos olette katsoneet Toy Story, niin tiedätte sen kouran siitä, tuli se välittömästi mieleen. Mitenhän mä olisi pitänyt saada tuo kaveri tuolta? Tuosta varmaan, jos mä pomppaan päältä, niin mä jo yllän sinne. Tehdäänpä, ei kun, mun pitää tehdä ground poundia sitten noin ikään loistavaa. Sieltä saatiin toinen TNC auki, tai avattua. Ja täällä alhaalla on pakko olla jotain, se ei voi olla turhaan. Tuo kohta tuolla, jota joo, olihan täällä jotain, käydään katsomassa. Mulla ei ole ideana välttämättäkään 100% mennä tätä peliä läpi, mutta jos nyt jotain niin kuin näin itsestäänselviä tuota juttuja löytyy täältä, niin käydään toki hakemassa ne. Otetaan mutta ihan kohta kommentteja, mä vaan katselen ensin, että mihin tää taso meitä vie. Ja tosiaan tän pelailun tahdista, niin jos nämä tasot, jos ja kun nää varmasti vaikeutuu loppua kohden, niin voi hyvinkin olla, että mennään semmosella yksi taso per jakso tahdilla, koska se on mulle kaikkein helpoin. Ja se on varmaan teille katsojillekin aika selkeitä. Toki jos mä tuun hirveän hyväksi tässä pelissä ja meinaan päästä tasoja kauhean nopeastikin läpi, niin sitten voidaan toki ottaa, että mennään useampi taso per jakso, mutta ainakin näin niin kuin lähtökohtaisesti tähätään siihen, että mennään vaan tää yksi taso jakson aikana lävitten, niin saadaan hyvin pidettyä joku selkeä tahti. Koska mä tykkään omissa videoissa tosi paljon siitä, että ne on niin kuin yhtenäisiä just siinä mielessä, että mennään joka jaksossa aina saman verran juttua läpi. Niin jos tiedätte, että teitä kiinnostaa tästä pelissä nähdä just joku tietty taso mun pelaamaan, niin voitte vaikka jaksomäärästä laskeskella, että miten paljon ollaan menty ja missä kohin se joku tietty taso tulee. Ja tietenkin tosiaan siis kaikki mahdollinen niin kuin tämmönen, älkää varsinaisesti kuitenkaan spoilakko mitään, mutta just jos vaikka huomaatte, että mä teen ihan typerästi jonkun tietyn asian, niin kuin vaikka, että tätä peliä ei missään nimessä kuuluisi pelata tällä tavalla, niin tuota, kommentoikaa siitä mulle, mä pystyn aina kyllä niin kuin parantumaan. Ja se on tosi kivaakin, jos oppii vähän se uutta. Tää pitää käydä varmaan aika vikkelästi hakemassa, tai sitten sä et vaan saa antaa ton kouran huomata sinua. Eipäs mitään, tuossa ylhäällä on piikkikasvi, ei törmätä siihen, se todennäköisesti olisi tuhonnut meidät. Hyvä, mä sain tuonkin. Mulla tulee ihan hirveän hyvä fiilis siitä, kun mä oon näin niinku taitava mukaan tässä pelissä. Okei, kyllähän sen niinku heti kun on yhden jakson mennyt tätä läpi, niin osaa jo vähän enemmän. Tästä pitää varmaan niinku just vetää itsensä tuonne alas. Mutta miten tuonne ylös olisi päässyt? No ei jäänyt ihmettelemään sitä. Vaan sen sijaan käydään ainakin ottamassa tuolla noin lumsit tuosta. Okei, siitä sai ottaa onneksi yhden ylimääräisen osuman. Ei haittaa mitään. Nyt varovasti. Hyvä, hyvä. Siis mä oon hämmentynyt siitä, että mä oon päässyt niin kuin näinkin pitkälle tässä pelissä. Aina semmonen muuten itseasiassa, mitä vois heti kysyä, että kirjoittakaa kommentteihin, niin siis onko tässä pelissä jonkunlaista checkpoint-systeemiä, koska mä en oo ainakaan vielä huomannut, että tässä olisi mitään varsinaista niin kuin vaikka Marion tyylistä checkpointtia, että siinä niin kuin kirjaimellisesti lukee, että sait checkpointin. Tiedättekö te, että onko tässä jotain semmoista, ja jos on, niin miten se toimii? Tuo oli kyllä täysin taitu. Okei, on tässä nähtävästi joku, koska ainakaan mä en aloittanut samasta kohtaan kuin äsken. Yritetäänpä ottaa tuo violetti lums tuosta, hyvä, niin saadaan pikkusen enemmän noita. Ja nyt jos mä käytän taas vääriä nimiä näistä, niin pahoittelut, mä yritän koko ajan opetella. Mutta joo, nyt mennään tää tuota slide ja sitten katsotaan noita kommentteja. Pompataan tänne alas vielä hetkeksi, mä haluan lukea, mitä te katsojat olette kirjoittaneet tänne. Ja tuota Patrick Löfgren oli laittanut, että mikä on sun lempijäätelö? Mulla ei ole mitään lempijäätelöä. Mä en ole muuten näihin tainnut kirjoittamalla vastaan mitään, pahoittelut siitäkin. Sitten Le Froglesson on muuten hieno käyttäjänimi, oli laittanut, että vähänkö tää peli on mahtava, soundtrack on kunnon kourava mato, liikkuvuus sekä kenttäsuunnittelu ovat kivoja, art style vaan on. No se on hyvä. Tää on kyllä siis kauniin näköinen peli ja oon tykännyt pelata tosi paljon. Mirre laittoi sitten, että ai että Rayman Legends. Itse on monta kertaa pelannut tän läpi ja aloitin tän 100%aamisen tossa viime vuonna, että pitäisi jaksaa se tehdä loppuun. Omasta mielestäni tää on kyllä todella hyvä peli, vaikka loppua kohden aika haastava. Se haastavuus on sekä hyvä että huono asia, kun on minusta kyse. Sitten ton Mirren tuota kommentin noista lumseista mä luinkin. Sitten Le Froglesson laittoi tosiaan tänne vielä toisen kommentin. No keltaiset asiat, mitä keräät, joissakin tapauksessa ovat violetteja, niin ne on nimeltään lum kautta lums. Ja näin suomalaiset tai lumeja. No niin, se on hyvä tietää. Tuukka laittoi, että Rayman on kyllä ihan mahtava. Ja itse sanon keijua sommakoksi. Ja niitä kerättäviä vaan pisteeksi. En siis ole Rayman ja muuta kuin kaverilla pelannut. Okei, se on hyvä tietää. Ja sitten tuota Jimmy Utterille laittanut, että mä pystyn noita näppäimiä vaihtamaan options-valikosta. Sen mä itse kävinkin katsomassa, mutta mä sain onneksi tämän ohjaajutun toimimaan muutenkin. Ja sen vihreän keijun nimi suomeksi on Murphy.
Okei, täytyy pitää mielessä. Mä en yhtään tiedä, mikä vihreä keiju, koska mä oon jo unohtanut. Sitten tuota Aare Helander laittoi, että mä yritän päästä tätä peliä 100%, no se on hyvä. Synix laittoi, että jes, itse pelasin tämän Raymanin viime... Eiku, mitä? Jes, pelasin... Voi että kun sais lukea. Jes, Rayman, ja itse pelasin tämän PS4 viime vuonna. On mahtava peli, no se on hyvä tietää. Ja Fokusella on tää Wii Ulle. Eikö muuten tämän Legendsin kanssa ollut sillä tavalla, että tämä tuli ihan aluksi vaan Wii Ulle, mutta sitten ne kuitenkin portasi tämän muille tuota laitteille. Andrew laittoi, että ai että Raymania. Muistan, kun kaverin luona aina pelattiin tätä Xboxilla, varsinkin tätä Kung Fuutia hakattiin kyllä ihan kunnolla. Joo, se oli joku jalkapallominipeli. Ja sitten tuota Fokusa laittoi, että sun täytyisi kerätä ne kaikki siniset tyypit, eli nuo teensisit varmaankin, okei. Okay. Ja sitten Korppi laittoi vielä, että se keiju on Murphy, eli sammakko keiju. Siniset ovat teensä ja keltaiset on lumessa ja kupla äijä on Polokus, eli Reimäne, maan luoja. Okei, se on hyvä tietää. Ja joo, siinä olikin kyllä paljon kommentteja. Se on kiva, että jaksatte laittaa niitä kommentteja. Se helpottaa tosiaan, kuten sanottua, niin itselläkin sitä, että pystyy ekaksikin ymmärtämään pikkusen enemmän pelistä, koska te katsoitte, että mitä todennäköisemmin pelaaneet Reimäniä aika runsaasti enemmän kuin minä, niin mä opin itsekin koko ajan uutta. Mä sitten pompataan varmaan tähän. No niin, sain sen sieltä. Mä en tiedä, okei, hyvä, että mä käytin tuota propellihattua, mä olisin muuten most likely kuollut siihen. Tuohon olisi varmaan voinut tehdä vaan ground poundin, no ei haittaa. Mä sain sen joka tapauksessa. Tuossa on taas nyt, oi hei, sydän. Se lähti seuraamaan minua, kiitos nauris. Sydämistä on aina paljon apua. Sitten tuota ei kuitenkaan kuolla, vaan pelastetaan viimeinenkin. Oliko tuo muuten vika? Oi, nyt mä sain kaikki noit hiinsiisit pelastettua. Tavallaan vähän hämy, että mä sain toisesta tasosta kaikki, mutta ekasta tasosta mä en muistaakseni saanutkaan kaikkia. Sitten tuosta pystyy tekemään tuommoisen hyökkäyksen. Tää varmaan piti nostaa, toivotaan ainakin niin. Täällä on varmaankin kultakolikko. Kyllä, otetaan kultakolikko. Mä oon siis sitä Rayman Originsin ekaa tasoa joskus pelannut itse, niin tuosta tulee kovasti mieleen tuosta liikkuvista objekteista se Rayman Originsin eka taso. Mutta joo, tuota, hei, musta tuntuu, että tää Creepy Castle meni paljon paremmin kuin mitä se eka taso. Ja nyt toivotaan muuta, että mä saan sen kultamitalinkin tästä. Ja kuten tosiaan sanottua, niin en yritä 100% näitä, että en aio todennäköisestikään palata tuota näiden tasojen läpäisemisen jälkeen. Oh, mähän saatiin tästä kultapokaalin, loistavaa. Tätä on mahtava tää musiikki, kun ne tämmönen pistetään bileet käyntiin, niin ruvetaan tanssimaan, mutta joo, ehkä mä en rupea tässä kameralla tanssimaan. se voisikin olla aika tuota huvittavan näköistä. Mutta joo, tuota käydään taas katsomassa sieltä galleriasta, että ollaanko me unlockattu jotain uutta. Ja me saatiin Teensissä ja... tai Teensä, ja mä en tiedä miten nää pitäisi lausua. Tiedän nyt kuitenkin mikä niin nimi on. Me saatiin noita jo, se verta mulla on 17. Congratulations, you have unlocked the world toad story. Teensys await your help here. Okei. Okay. Eli tässä on aika paljon muitakin maailmoita nähtävästi. Aa, onko näitä niinku siis hitto, miten paljon tässä pelissä on tätä sisältöä? No en mä, tää läpipelu jatkuu pitkälle, en tiedä. Mutta jo katsotaanpa, siis itse muuten, nyt mua kiinnostaa nähdä, että miten paljon mä siis sain sitä ekasta tasosta näitä jeansissä. Eihän mä saanut niinku juuri mitään kerättyä. Mua jää jopa vähän häirittämään. Ja siis tosiaan, jos tulee semmonen tilanne, että mulla ei meinaa riittää nää teensis sit tuota niinku tasojen unlockkaamiseen, niin sitten mä totta kai käyn tuota palaamassa takaisin aiempiin tasoihin. Mutta joo, siis tää vissiin toimii niinku sillä tavalla, että tää on jaoteltu tää tarina useampiin maailmoihin. Kertokaa toki siitäkin, että siis miten tää homma toimii. Onko nää niinku tuota erilaiset maalaukset aina niinku uusia maailmoita, niinku vaikka onko tää Toad Story joku ihan oma maailmansa? Koska jos on, niin kyllähän me niinkin tullaan sitten jossain kohin palaamaan. Ja ollaanko me unlockattu jotain uusia juttuja? Ei ainakaan näy, mutta siis mitä tuo Why to Open sanoo? Mitä mä saan täältä? Lucky tickets, niin siis mitä näille nyt voi tehdä? Käydäänpä katsomassa. Okei. Okay. Mä sain 500 lumsia, ja sitten mä sain noita Origins tickettejä. Tää on tämmösiä arpajuttuja. Okei, okay, onpa kiva. Sitten me saatiin jotain... Me saatiin a creature. Se on hyvä tietää. Mutta siis, musta tuntuu, että tää peli hämmentää mua vaan joka ikinen kerta enemmän. Sieltä me saatiin Creatures auki ja... Scratch a lucky ticket to win your first back to Origins. No eikä mä just avattu tuommoinen. Okei, no eipä siinä mitään. Mutta joo, me saatiin taas yksi taso Raymania läpi, niin musta tuntuu, että tää jakso voitaisiin lopetella tähän. Kiitoksia kovasti kaikille videon katselemisesta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa laittaa videolle tykkäys. Jos luulette, että teillä on kavereita, jotka olisi kiinnostunut myöskin mun kanavan sisällöstä, niin laittakaa kanavaa jakoon. Jos ette jostain syystä vielä kanavaa ole tilanneet, niin sen saa myös tehdä. Kommenttikenttään voi laittaa kaikkia kivaa juttua. Mä sitten lueskelen kommentit tulevilla videoilla.
Mutta joo, tässä välissä eipä mulla enää muuta tulevaisuuteen saakka. Mie olin Lauri, me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!